Mun suuri toive olisi työskennellä pyörätuolissa, ilman lihassärkyjä, tai huoltajaksenko nostaa kättä enää loppupäivästä näppäimistölle. Mietin, mistä löytyisi tietoa ja apua. Terapeutin kanssa usein arjessa ratkotaan mun haasteita. Joskus ratkaisuihin tarvittaisi enemmän muiden ammattilaisten tutustumista, mun arkeen ja tutkitun tiedon soveltamista. Tietoa olisi kiva jakaa ja pohtia yhdessä. Mulle kävi ihan mieletön tuuri, kun törmäsin tutkijoihin, jotka olivat kiinnostuneita edistämään kuntoutusta kuntoutujien ja muiden sidosryhmien kanssa. Täällä osallistuva tutkimuskumppanuus pöydässä, miettimässä tutkimuksen kautta mun arjen haasteisiin ratkaisuja, yhdessä yhdenvertaisesti tutkijoiden, läheisen ja terapeutin kanssa. Me hyödynnetään uutta opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamaa osallistuva tutkimuskumppanuusmallia, joka on sovellettu kansainvälisistä tutkimuksista suomalaiseen tutkimuskäytäntöön. Sen ytimessä on yhteistoimijuus. Kun istuttiin saman pöydän ääreen yhteiskehittelemään, syntyi aivan uudenlaista tietoa meille kaikille. Mun kuntoutus parani, ammattilaiset ja tutkijat saivat uutta näkökulmaa. Mikä parasta, tutkittu tieto kohdistui oikeasti merkitykselliseen aiheeseen arjessa.